seurassa. Mä otan näitä. Sitten kun törähtää, niin mä heitän. Älä heitä, mutta työ. No työnnetä. En heitä. Yritin soittaakin sulle ekan kertaa sulle, että tässä näin niinku kun pistit ilman. Kumpaan suuntaan sitä sivaria, kun mä en ottanut ollenkaan. Olisiko se oikein? Mulla ei nyt puhelin auto. Törähtää niin lähtee. Joo. Onko siinä vähän herkkä toi korkkari? Sopii. Tän näksää niinku selkää ja Batman. Oi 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 oi. Ja työntää. Ja veto. Oi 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 oi. Jätkä on opetellut ihan uuden tempun. Menee pian rupee taas. Tässä vaiheessa mä huomaan, että rupee olemaan niin taas tällaista. Ehkä parempi. Syöksytä tornin ohitte vielä sieltä, kato tästä ja sitten tonne päin ja lasku. Vai pyöriikö se vauhdit pois? Ei kun tästä kato itsensä ohi ajaa sitten vielä iso kierros. Pumppaa vähän korkkarilla. Työntää vetää, niin vauhdit lähtee pois. Se on niin kaukana. Eikö sulla taas iloinen?